haluan nyt keskustella siitä, että ui. Onko tämä aika, mitä me nyt eletään, elikkä toukokuun puoliväli, onko se stressaavaa aikaa? Se on erittäin stressaavaa aikaa, koska meidän pitää tehdä 3 näyttöä ja ne ei ole mitään sellaisia, että me ei pitäisi piirtää jotain paskaa paperille, vaan koodausta. Jep. Litusti. Ja meidän pitää käyttää kaikki erilaisia ohjelmia ja kaikkea. Ja siitä pitää tehdä mahdollisimman hyvä, joten se on erittäin stressaavaa. Meillä on tänään Keski-Uusimaan haastattelu koulun jälkeen. Ja Konstaa pyydetään siihen myös. En tiedä miksi. Mutta laitan sinne varmaan kameran kuvaamaan, niin tekin näette siitä tilanteesta jotain jännittävää. Taksniga kurtain. Tää on oikeesti söpö. No. Ootteko ennen nähnyt haloilmiötä? No nyt ootte. Tuossa näkyy toi jännä kehä. Aika siisti. Kello on minuuttia vaille 2. Pitää nyt mennä. Sitten mä ajattelin, että mä peräännyn, mut sitten mä juttelin just Eetunkaa. Sit se vaan selitti sitä, että ei kannata välittää tolleen, kun en mä ollut niinku valmistautunut siihen. Joo. Tulee niin paljon sitä. Minkä verran sitä tulee? Koko ajan varmaan enemmän, kun sulla on koko ajan enemmän katsojia. Joo. Mitä täällä kuvataan ja äsken oli haastattelu. Oli kivaa. Koitin äsken hakea töitä lisää, koska ikinä ei voi olla töitä liikaa. Mut mä kävin keskustassa Tiukun kanssa, niin kuin näitte. Mä käytin kahvilla. Ja kävin ostamassa pari pakollista juttua. Siis katsokaa, maailman täydellisin keksintö. 4 kappaletta sukkahousuja. Voin luvata, että pisin aika, mitä mä oon ollut rikkomat sukkahousuja, on ollut viikko. Sitten mä ostin itselleni meikkivoiteen ja puuterin. Ja kun te aina kysytte, että mitä meikkejä mä käytän, niin mä käytän ihan tällaisia halppismeikkejä, koska mä en koe minkäänlaista tarvetta ostaa mitään Dioria tai Lokkitanea tai mitään. Ja sitten mä oon näyttänyt, mä oon ostanut näitä jo pari, eri värisiä kyllä. Niin me voitais kokeilla, että miltä näyttää. Mä näytti kivalta, tässä on aika paljon pigmenttiä, niin koitetaan. Ei tässä ollut niin paljon pigmenttiä kuin mä luulin, mut ihan kivalta se näyttää. Mulle tuli tänään ihan sikapaljon kirjeitä. Ja yksi oli lähettänyt mulle tämmösen pääsiäissuklaamunan, mutta se oli mennyt rikki. Mä en uskaltanut syödä sitä, niin mä heitin sen roskiin. Mutta tämä kirjeen lähettäjä, Tuuli siis lähetti tämän kirjeen meille. Ja mä haluan nyt avata tämän lelun, koska minua hämmentää, että mikä täällä on. Niin nyt avataan Tuulin lähettämästä pääsiäismunasta tullut lelu. Täällä on jotain tällaisia juttuja. Täällä on pieni jäätelö. Odottakaa hetki, mä koitan koota tän. Oh my god, mulla kesti kauan. Katsokaa. Tää on tällainen joku eläin. Sit se syö jäätelöä. Maailman söpöin. Kiitos sinulle, Tuuli. Tällä on myös nimi. Odottakaa, se on Misti. Misti Doge. Hyvää yötä ja nähdään huomenna.